plie, reve, plie, reve. Hyvä, just noin, tosi hienosti. Ja nyt katsokaa, ettei ankapyrstö tuu, kun mennään alas. Mentiin ihan hissillä. N, Y, T, nyt plie, hyppy, plie. N, Y, T, nyt plie, hyppy, plie. Just tää, hyppy, hyppy, hyppy. Tästä korkeammalle. Sitten kun me otetaan laukka-askel, niin meidän oikea jalka astuu, meidän jalat napsahti ja oikea tuli tänne eteen. Sitten vaihdetaan vasen jalka koukuttaa. Ja sitten otetaan laukka. Op. Ja alas. Ja ympäri. Ja alas. Katse Janinaan. Ja ympäri. Ja alas. Ja ympäri. Ja askel kuulotus. Askel, askel kuulotus. Askel, askel kuulotus. Askel. Otetaan seuraava. N, Y, T, Y, kakkonen, viikku, se. Y, kakkonen, viikku. Ja kolmosen, kakkonen, viikku. Ja nelosen, y, kakkonen.